Moikka ja oikein paljon tervetuloa Rumpukoulupasarin Pädi perjantain pariin. Ja tämä tämän päivän harjoitus on sellainen, että paitsi että me opetellaan vähän erilaisia käsijärjestyksiä tässä, niin sen lisäksi me opetellaan muuntamaan tietty rytmi, joka on tasajakoinen, niin muunnetaan se kolmimuunteiseksi ja katsotaan, että millä tavalla se muuttuu sitten sen seurauksena. Ensimmäinen tahti, jonka mä nyt tässä soitan, koostuu ihan 16 osista ja me soitetaan ne vuorokäsin. Ja tämä rytmi menee näin. Eli käsijärjestys vuorokäsin, mutta sitten vaan katsotaan, että kummalle kädelle ne tulee aina missäkin järjestyksessä. Eli O, V, O, V, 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 O, V. Eli tällainen on se aksenttien järjestys. Ja nyt kun meillä on tämä tämmöinen ikään kuin perusrytmi, joka otetaan noista aksenteista. Tan, ta, tan, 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 ta, tan. Muunnetaan se nyt kolmimuunteiseen muotoon, eli triolimuotoon. Eli kolmimuunteisuutta voi lähteä hakemaan sen kautta, että ajatellaankin trioleita. Ja jos meillä on se pulssi tuossa, tässä on neljäsosa, ja suora oli tan, ta, tan, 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 ta, tan. Niin lähdetään miettimään vaikka suflea. Ränttätäntä, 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 tanttätäntä. Ja yritetään miettiä sen kautta se sama melodia. Tan, ta tan, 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 ta tan, ta tan, ta tan, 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 ta tan, ta. Ja käsijärjestyksen osalta ne aksenttipaikat tulee tässä kolmimuunteisessa sitten ihan samoille käsille. Tan, ta tan, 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 ta tan, ta. Mutta se mitä tapahtuu siellä välissä, niin siihen tulee nyt ero. Eli soitetaan six stroke roll. Sehän meni O, V, V, O, O, V. Kuusi iskua. Eli tan, ta, tan, pam, pam, pa, pam, pam. Eli tuolla välissä tulee V, V, V. Vasen soittaa ne kaikki aksentit, mutta oikein sit vaan tuplaa ne haamut sieltä välistä. Eli koko tahti menee näin. Sitten kokeillaan nämä nyt vierekkäin 65 tempolla. Eli nyt meillä siis on se sama melodia tuossa koko ajan. Samat käsijärjestykset on aksentin osalta, mutta sitten se toinen tahti nyt vaan on sitten triolin muodossa ja siellä tulee näitä tuplalyöntejä mukaan. Ja nyt sitten soitetaan tavoitetempo, joka on meillä tänään 90. 65 oli toi, minkä mä äsken soitin ja sitä totta kai kannattaa sitten vaikka 5 pykälällä nostaa, ettei ole mitään järkeä mennä niin kuin heti näin paljon, mutta esimerkin vuoksi mä nyt hyppään tällä vähän enemmän. Eli tietysti on niin, että tämä vie aikaa, että tonne pääsee, varsinkin silloin, jos tämmöiset harjoitukset on vähän vieraampia. Mutta tosiaan pienin askelin, ja se on jo hyvä, jos sen saa soitettua tuollain 65-70, niin se on jo hyvä lähtökohta. Ja siitä sitten vaan kärsivällisesti treenaamaan siihen vähän lisää ajan kanssa tempoa. Mutta nyt tämä ei ollut vielä ihan tässä, vaan me lisätään tähän nyt vähän semmoista advanced-osastoa, eli jos nämä on vähän tutumpia sulle, niin sä voit yrittää myös tätä harjoitusta, minkä mä nyt seuraavaksi näytän. Eli periaatteessa sama freimi, sama tämmöinen
kartta, mitä seurattiin äsken, mutta sillä erotuksella, että me soitetaan flämeinä noin ensimmäisen tahdin iskut, eli... Eli siis periaatteessa se pääisku on aina samalla kädellä, mutta sitä edeltää toi tommonen flam toisesta kädestä. Ja mennään tämäkin nyt ensiksi sillä 65 tempolla. Eli jos sä et nyt ole ensimmäistä kertaa flämien parissa, niin sitten tää on hyvä harjoitus, mutta jos et ole ikinä soittanut flämejä vielä, niin no toi ei ole nyt ehkä se paras lähtöharjoitus sitten, mutta jos ne on tuttuja, niin siitä vaan. Tässä versiossa toi tavoitetempo on vähän alempi, koska tää on vaikeampi soittaa noiden flämien takia. Otetaan tempoksi 80. Ja tämä on oikeasti aika haastava, tämä jälkimmäinen, varsinkin siitä, kun tullaan se viimeinen flämi ja sitten aletaan sen jälkeen soittaa niitä six-stroke-rolleja. Se, että saa sen vaihdoksen tehtyä sulavasti, niin se kyllä ei ole mikään helpoin. Mutta just hitaasta kun lähtee, niin kyllä se sieltä lähtee sitten tulemaan. Jos tykkäsit tästä oppitunnista, niin paina peukkua. Ja kiitos, kun olit mukana tällä rumputunnilla. Ja toivottavasti me nähdään seuraavalla taas. Moikka!